Tämän kertaisen tiistajaaudion audion aiheena on asuntosijoittamisen näkymät vuosina 2024-2026. Ostan asuntoja tiistaja audio tarjoaa vastauksia asuntosijoittajien ja vuokranantajia askarruttaviin kysymyksiin. Isän tänä Hali Hulu. Asuntosijoittajan APC-verkkokurssi, siihen voi tutustua ja sen voi tilata kokeneiden asuntosijoittajien Harri Hurun ja Niina Huhtalan tekemänä siis kurssin nettisivuilta rahamediakurssit.fi. Tammikuussa 2023 kurssin tilanneiden kesken arvotaan ilmainen tunnin sparraussessio ja voittaja saa itse valita kumman valmentajista haluaa. Kuka tahansa voi olla vuokranantaja, kuka tahansa voi asua vuokralla. Asuntosijoittajan tai sellaiseksi aikovan mielessä liikkuu monia kysymyksiä, miten tunnistaa hyvä sijoituskohde, miten onnistua vuokralaisvalinnassa, mitä vuokrasopimukseen tulee kirjata, mistä apua ongelmatilanteisiin. Tietoa tarjoaa Suomen vuokranantajat, hyvien vuokranantajien yhteisö, jonka jäsenenä vuokranantaminen on palkitsevampaa, turvallisempaa ja helpompaa. Liity joukkoon vuokranantajat.fi. Ostan asuntoja podcastin tuoreempana vieraana oli Suomen vuokranantajien Sakari Rokkanen, jonka kanssa pohdittiin kolmen jakson verran yli kolme tuntia tämänkin tiistai audion sisältöön liittyvää ja vaikuttanutta asiaa. Jos et niitä on vielä kuunnellut, niin älä ihmeessä jätä niitä väliin. Juuri tällä hetkellä erilaiset nykytilannekuvaukset on aika synkkiä, mutta niiden taustalla todennäköisesti on meille asuntosijoittajille suurempia mahdollisuuksia ajottaminen on vaan todella haastavaa. Fiksultakin kuulostava tyyppi, joka kertoo tosi vakuuttavan oloisesti, miten kaikki tulee menemään viiden ja kuuden kuukauden päästä, ei osannut kuukausi sitten kertoa, että Kiinan kolmevuotinen COVID päättyy kerralla. Jos tietää paljonko öljyn kulutus ja öljyn hinta tästä avautumisesta muuttuu, tietää sitten myöskin, että kuinka nopeasti Kiinan väestö käy kerralla omikroninsa läpi, kun sitä nolla covid-politiikan pohjalta juuri kukaan ei ole vielä kokeillut. Mä itse tykkään makrotalouden erilaisista kehitysfaktoista. En ole makrosijoittaja, mutta näistä kehitysfaktoista, niitä kun seuraan, niin mä en tiedä, että mikä puoli on oikeassa vaikkapa öljyhinnan suhteen osalta, mutta tosi harva osaa ennustaa tai ylipäätään ennustaa, että öljyn hintakehitys olisi yhtä tasainen kuin Bitcoinin lähes vaakasuora kohta kuukauden jatkunut hintakäyrä. Eli mä oon itse surkea tulevaisuuden ennustaja ja kun en treidaa mitään makroja, niin tykkään enemmän näitä makrotaloutta seuraavien kautta saamistani faktoista ja niiden muutoksista johdettavista todennäköisyyksistä. Vuoden vaihteen ympärillä, riippumatta siitä mikä vuosi on, niin tykkää mutustella näitä asioita eri kanteilta ja niistä sisällön tuottaminen on osa tätä mun omaa mutusteluopiskeluprosessia. Kenties tuskastuttavaa niille, jotka odottaisivat kristallin kirkkaita näkymiä, mutta mulle nämä on itselle todella hyödyllisiä. Tällä hetkellä päällä on siis tilanne sellainen, että jo aktiivisesti hankintoja parhaillaan suunnittelevat asuntosijoittajat niin on huomannut, että prosentit ja 12 kuukauden euriporit markkinaaleilla lisättynä, niin ne on hyvin lähellä toisiaan. Silloin kun oltiin nollakorkomaailmassa ja vuokratuotot oli 3,5 prosenttia, niin siinä oli se vähän sijoittajasta ja saamista lainaehdoista riippuen, niin oli useamman prosenttiyksikön, sanotaanko vaikka kolmen prosenttiyksikön ero. Kalliimmissa kohteissa tällainen kuperkeikka saattaa olla jo totta, eli tämä 12 kuukauden euripori markkinaaleinen, niin on jo korkeampi kuin sen kohteen juuri tällä hetkellä vuokratuottoprosentti, kun kalkuilin pyöräyttäisi. EKPn harmaa johtaja on jo kertonut, että korkopuolen lyhyen tulee lisää, eli monen asuntosijoittajakin hiukset harmaantuu. Osakesijoittajat näyttäisi odottavan kovasti pörssinousuja ja näkee tinoistaan, että pohjat on nähty. Korkosijoittajat piirtää vaan yhä leikkaavia korkokäyriä viestien, että pohjat on vasta edessä ei vielä takana. Asuntosijoittajalle nykytilanteen fakta on, että kohta rahoituksen hinta todennäköisesti ylittää vuokratuottoprosentin – yhä useamman asuntosijoittajan kalkkyylissä. Ja se on ihan aidosti akuutti ongelma. Isossa kuvassa kaikista myyjistä ei tule motivoituneita myyjiä, jotta kaikki voisi ostaa ihan heti kohta rahan hinta plus kolme prosenttiyksikköä suuruisilla vuokratuotoilla niitä sijoitusasuntoja, eli jollain 7 prosentin vuokratuotoilla, siihen menee aikaa. Minä en tiedä ainakaan yhtään, kuinka pitkä siihen menee. Eikä se välttämättä mene näin, että se rahan hinta vakioituu tälle tasolle. Yksittäiset pienasuntosijoittajat voi toki ottaa näkemystä ja tehdä kauppoja tulevaisuuden käänteiden perusteella, tulevaisuuden käänteitä olettaen. Mutta tämmöiset isot kojamot ja satot, kotimaiset ja ulkomaiset instituutiot, kaikki semmoiset isot ammattimaiset toimijat, niin ne joutuu pyörittämään ne Excelinsä moneen kertaan läpi. Ja siellä monelle sellaista pidempää urakehitystä havittelevalle, niin mieluummin ne on samalla tavalla vähän väärässä kuin kaikkien muidenkin firmojen kollegat. Niin se on ura urakehityksen kannalta hyvä, että harva uskaltaa ottaa todella voimakkaasti kaikista muista poikkeavaa kantaa ihan vaan siltä pohjalta, että jos se kannanottaminen näkemys olisikin väärä, niin sitten kaikkiin muihin toimijoihin verrattuna niin on saattanut sen oman pomonsa firman sitten huonoon valoon. Kaikilla on näillä toimijoilla siis sellainen kynnys tehdä niitä uusia hankintoja suurin piirtein sellaisella tasolla, että nettovuokratulot kumois korkeat korkokustannukset plus miinus nolla se kynnys on korkea. Kerrataan lyhyesti selkokielellä, mitä pitäisi kirkastua ja mitkä asiat pitäisi vakiintua, jotta tällainen mun kristallipallossa oleva valitettava harmaus alkaisi sieltä kirkastua. Eli korkojen pitäisi laskea tai niiden tason pitäisi vakiintua johonkin tasolle. Vuokrien pitäisi nousta, kustannusten pitäisi laskea, hintojen pitäisi laskea tai niidenkin tason pitäisi vakiintua. Kaikista näistä neljästä elementistä alkaa olla jotain näkemystä, mutta itse en lähde niiden pohjalta vielä kohteita ostamaan niin sanotulla markkinahinnoilla. Joku toinen voi nähdä kirkkaammin, ja näiltä makrotalouden parissa operoivilta osaajilta, niin mä haen itse näitä perusteltuja näkemyksiä näiden edellä mainitun neljän selkokielisen elementin kehitysajatuksiini. Näistä perustelusta johtuen mun ikioma ensimmäinen vuosipuolisko 2023 näyttää tässä alussa muodostuvan sellaiseksi, että laitan kaikkia asioita kuntoon tässä omassa toiminnassani. Mä keskityn asioihin, joihin mä voin itse vaikuttaa ja jotka kenties on jäänyt vähän retuperälle ja laitan valokuvia ja mietin vuokratasoja ja hankin pohjapiirustuksia ja viilaan tekstejä ja kasvatan puskureita ja katon saako remontteja mahdollisesti jo vähän halvemmalla, jos jossain asunnossa olisi tyhjää tilaa tehdä remonttia. Tähän liittyen vuokraustoiminta on tärkeä osa asuntosijoittamista. Ajan tai taitojen puuttuessa sen voi ulkoistaa OVVn ammattilaiselle. OVV-kokonaispalvelu on kaiken kattava avaimet käteen konsepti, jossa OVV hoitaa kaiken vuokrasuhteen alusta loppuun, myöntäen vuokratakuun koko vuokrasuhteen ajalle. Jos vuokralainen ei maksaisi vuokraansa, paikallinen ovv toimisto maksaa sen. Mikäli haluat apua hyvän vuokralaisen löytämisessä, mutta hoidat vuokrasuhteen hallinnan itse, OVV-vuokravälityspalvelu on oikea vaihtoehto. Lisätietoa ovv.com. Mä kysyin omalta pankiltani tällaisen yhteen pieneen verosuunnitteluasiaan vähän joustoa ja periaatteessa asia oli heille ihan ok. Käytännössä oli vaadittu työmäärä, mikä piti tehdä erilaisia selvityksiä hyvin pienelle liikkeelle, mihin ei liittynyt siis lainan nostoon ja oli kohtuuton siihen, siihen verosuunnittelu hyötyyn nähden ja mulla se sama hyöty toteutuu tai itse asiassa toteutuu vähän parempana tänä vuonna, eli jätin sen koko harjoituksen tekemättä. Otsikossa oli laveesti 2024-2026. Mä ennakoin siinä jonkinlaisia seuraavan tyyppisiä kehityskulkuja tai seuraavia asioita. Kaikki lähtee mun käsityksen mukaan tästä, koro, näistä koroista, eli mikäli Euroopan keskuspankki jatkaa toimia, jotka oikeasti nostaa niitä lyhyempään korkoja, niin näille, näissä muuttuva lainossa oleville niin alkaa ihan oikeasti se stressitestin raja ylittyä ja sitä stressiä alkaa tulla jo alle 6 prosentin korkotasoilla. Mulla on kiinteet korot tai korkosuojaukset, Mulla ei tulisi mielenkään edes myydä niitä asuntoja, jos samalla joutuisi purkaa nämä kiinteät korkosuojaukset ja maksamaan niitä lainoja takaisin, jos kauppa menee maaliin. Eli juuri tämän, tällä hetkellä mun salkussa arvokkaita on tällaiset pitkät kiinteäkorkoiset lainat. Mun kaikki kohteet, joissa on korkosuojatut lainat, niin vuokraustoiminnan kannalta katsottuna niin ne pyörii operatiivisesti ihan hyvin – valtaosa yhtä hyvin kuin aikaisemminkin, korot on mulla samat, vuokrat on vähän nousussa, hoitovastikkeet on vähän nousussa, eli operatiivisesti mulla pyörii kaikki hyvin. Yllättävän monet asuntosijoittajat sanoo ja jopa toistaa sitä, että asuntosijoittamisen kannattavuus on heikentynyt. Ja juuri näistä asioista, mitä mä äsken kuvasin, niin mun oma asuntosijoitustoiminta ei kannattavuudeltaan siis ole pääosin heikentynyt yhtään. Voi olla mahdollista, että jos vuokrat nousee, markkinavuokrat nousee, niin mun toiminnan kannattavuus voi näiltä osin vähän parantua. Vaan niissä kohteissa, joissa on muuttuva korkosta taloyhtiö lainaa, niin niissä asunnoissa mun oman asuntosijoitustoiminnan kannattavuus on heikentynyt ja heikentynyt pääosin tai oikeastaan vain näiden korkojen nopean nousun myötä. Eli silloin, jos puhutaan, että asuntosijoittajan tai asuntosijoittamisen kannattavuus on heikentynyt, niin yleensä puhuja tarkastelee maailmaa hyvin ison lainasalkun kautta, jossa on paljon muuttuvakorkoisia lainoja. Mun johtopäätös on, että kyseessä tällä hetkellä on primääristi tähän rahoitukseen liittyvä ongelma sellaisilla asuntosijoittajilla ja yksityisillä vuokranantajilla, jotka on suojannut lainansa pitkillä koroilla tai korkosuojilla, ei pitäisi näkyä mitään massiivista operatiivisen vuokraustoiminnan kannattavuusongelmaa. Helsinkiläisillä tai PK-seutulaisilla näitä voi olla suhteessa vähän enemmän. Siellä ilmeisesti on ollut tällaisia haasteita vuokrattavuuden osalta, tarjontaa on ollut vähän enemmän kuin kysyntää. Mahdollinen taloudellinen lama irtisanomiseen, niin se voi vielä sitten pahentaa tätä ongelmaa, jos muut asiat ei ala stabiloitumaan tai kääntymään parempaan suuntaan. Tätä rahoituksellisen ongelman aiheuttavaa stressiä, niin sitä kautta voi löytyä asuntosijoittajille mahdollisuuksia hankkia hyviä sijoitusasuntoja hyvistä kohteista, joissa kohteissa ei ole mitään vikaa. Siellä operatiivinen vuokraustoiminta pyörii ihan hyvin. Vikaa on siinä kohteen omistajan rahoituksen hoitokyvyssä. Ja silloin, jos tällaisella omistajalla on stressi päällä, niin silloin voi olla pakko yrittää sitä myyntiä just sellaisessa tilanteessa, missä ostajia on kovin vähän. Mulla ei ole aavistusta, että oliko ne parhaimmat alennukset jo käsillä vai tuleeko näitä vuoden loppupuoliskolla vai tulevina vuosina. Tosi paljon riippuu mun mielestä siitä, että mitä Euroopan keskuspankki tekee ja kuinka pitkälle se on valmis kiristämään rahapolitiikkaansa ja mitä vahinkoa siitä seuraa. Todennäköisesti myös kilpailu erilaisista kohteista tulee olemaan määrällisesti ainakin paljon pienempi kuin viimeisten vuosien aikana on ollut. Tulevina vuosina tarvitaan todennäköisesti paljon enemmän sellaisia asuntosijoittamisen taitoja, joiden käytölle ei viime vuosien aikana ole välttämättä ollut kovin paljon tilaa, tarvetta tai mahdollisuutta. Siksi mä kehotan koko ajan, en vaan monia Markon kirjaa myydäkseni, vaan ihan oikeasti, kun tätä tietoa on kymmenen vuotta jakanut, niin nyt näen jollain tavalla, että nyt olisi todella otollinen aika, jos varsinkin on päättänyt, että pikkusen seuraa asioita sivusta, niin nyt olisi todella otollinen aika kerrata vaikkapa neuvottelutaitoja, lukee neuvottelutaidon kirjoja. Niistä löytyy munkin blogeista ja tiista ja audioista monen monta, ai, monta niin kuin julkaisua. Jos näitä rahoituksellisessa ongelmissa olevia myyjiä tulee vastaan aikaisempaa enemmän, niin tarjouksia tehdään ja kauppoja saadaan vähän eri tavalla kuin aikaisemmin. Että sellainen tarjous ja tarjoja, joka näyttää kaikista varmimmalta sen suhteen, että se kauppa todella tuu niin voi hyvinkin saada kauppoja alhaisemmilla tarjouksilla kuin sellaiset, joilla on siellä rahoitusehtoja. He siirtyy neuvottelemaan pankkiin, että saako he lainaa vai eikö, he saa, eikö he saa lainaa. Eli jos päättää hetken seurata nyt sivusta ilman, että lähtee tekemään varsinaisia uusia hankintoja, missään tapauksessa ei saisi passivoitua. Nyt kannattaisi opiskella, verkostoitua, analysoida – laskea, eli laskemisestakin voi käydä niin, että näitä laskentakaavoja voi ja kannattaa pyörittellä vähän uudestaan, jotta sisäistäisi niin kuin konkreettisemmin sen, että mitä se neljä prosenttiyksikköä korkeampi korko voisi tarkoittaa siellä kassavirtatuottolaskelmissa, ja jos ajattelet, että joku kilpailija että siellä tekee sellaisia laskentoja, jossa ne tuo tulevaisuuden kassavirtoja nykyhetkeen, niin ne käyttää nyt erilaista korkokantaa siellä kuin mitä ne käytti silloin, kun puhuttiin, että on nollakorkojen tai jopa miinuskorkojen aika. Tekki Startuppien osakekurssit, sellaisten tekkiä, jotka ei vielä tee mitään muuta kuin mitä, jotka ei tee tulosta, niin niiden osakekursseista näkyy voimakkaimmin se ilmiö, että mitä se tarkoittaa, kun sijoittajat, erilaiset venture capitalistit, pääomasijoittajat käyttääkin ihan erilaista korkokantaa laskelmissaan ja nyt ne korot on nousseet. Kun kuuntelet tätä, niin yritä ainakin sisästää se, että kaikkien myynti-ilmoitusten takana olevien myyjien, niin ei niiden ole pakko myydä, eikä niiden ole mikään pakko laskea hintapyyntöjä. Ja samaan hengenvetoon voi sitten olettaa, että näiden rahoituksen ja kustannusten nousun myötä niin niitä stressaantuneita, motivoituneita myyjiä on ihan varmasti enemmän kuin niitä on viimeisten vuosien aikana ollut. Ja niitä ei löydy yhtään lisää, että käyttää aikaansa haukkumalla myyjiä hidasälyisiksi tai jakamalla kirjoituksia, joissa haukutaan myyjiä isoina joukkoina. Hidasälysiksi vaan niitä löytyy tarjouksia tekemällä. Teidessä voi olla semmoinen aika, että useampi tarjous johtaa neuvotteluun, voi tulla ensin hylkky ja sitten voikin käydä niin, että kuukauden tai kahden kuukauden päästä niin myyjä palaakin, että ei ole tullut yhtään uutta tarjousta, minkä voi sitten arvata, kun myyjä palaa. Ja sitten myyjä onkin halukas tekemään kauppaa, kun se on kaksi kuukautta kärvistellyt sen tehdyn matalan tarjouksen kanssa ja uusia ei tule. Ja silloin, jos tämä korkotaso on siinä kärvistelyn kahden kuukauden aikana taas hypännyt puoli prosenttiyksikköä ylöspäin, niin sitten taas neuvottelutaitojen avulla osataan käynnistää ne neuvottelut tarjousta alhaisempaan hintaan, koska noussut korkotaso. Tiedetään, että sen myyjän stressi todennäköisesti on lisääntynyt sen nousseen korkotason takia. Samalla tavalla silloin, kun puhuttiin vuosia ja elettiin vuosia niin sanotussa myyjän markkinassa, niin opetettiin, että se kaupan kannattavuus muodostuu kauppahinnasta ja sen ehdoista. Ja niistä ehdoista yritettiin tiristää ja vääntää, saada se viimeinen tippa, jolla saatiin se kauppa, tiukka kauppa lopulta sinne sijoituskriteerien sisälle ja saatiin se näyttää kannattamaan. Se sama ajattelu toimii yhä näillä ostajan markkinoilla, vaikka myyjiä olisikin nyt paljon ja ostajia vähän tai yksi. Eli nyt voi miettiä niitä erilaisia luovia ratkaisuja, millä se kauppa sitten lopulta menisi maaliin. Siellä voi olla myyjän rahoitusta ja sieltä voi olla erilaista maksuehtoja, muita ehtoja, joilla saadaan se myyjän tavoite täytettyä ja kauppamaaliin sillä tavalla, että kaikki on tyytyväisiä. Ja ihan niihin tarjouksiin voi lisätä lauseen, jossa yksinkertaisesti selitetään vaan sitä myyjän ymmärrystä lisäämään, että valitettavasti nämä korot on nyt mun musta riippumattomista syistä noussut, eli mun pankista saama laina on nyt paljon kalliimpaa, että valitettavasti sen takia tämä tarjous on nyt näin matala, että Tämä voi yllättää sinut pahasti, mutta mä en nyt valitettavasti korkeampaan pysty. Sitten kun luet erilaisia asuntosijoittajien kirjoittamia blogeja, niin niistä voit ajatella, että välillä ne kirjoittajat saa ideoita niistä, kun ne lukee toistensa blogeja ja huomaa sieltä olevansa eri mieltä ja vähän kääntää niitä ajatuksia päinvastaiseksi ja saa hyvän ajatuksen kirjoittaa sitten seuraavan blogikirjoituksen. Tämä on lukijalle ehdoton lisäarvo, jos lukee useampaa blogia. Ja lukee varsinkin niitä, seuraa niitä pitkäjänteisesti, niin silloin pystyy muodostamaan sen blogien kirjoittajien takaa ne erilaiset sijoittajapersoonat ja profiilit. Ja silloin pystyy ammentamaan näistä kaikista blogeista niitä erinä erilaisia näkemyksiä ja tekemään niistä sitten omaa synteesiä, joka sitten ei todennäköisesti ole yhdenkään blokkaajan yksi yhteen kopio. Että siinä on semmoinen riski, että tulee vähän sellainen kuru, kuru ilmiö, jos alkaa jonkun oppeja uskonlahkotyyppisesti tyyppisesti ajattelematta seuraamaan ja noudattamaan. Tässä asuntosijoittamisessa on niin paljon näitä paikallisia erityispiirteitä ja niitä hahmottamalla, niin se on oleellinen osa tämän suoran asuntosijoittajan arkea ja siellä piilee niitä isoja mahdollisuuksia, joita minä en osaa nähdä sellaisilla markkina-alueilla, joissa mä en itse operoi. Eli kaikki mun neuvot tai mun omat kokemukset, mun oman toiminnan kuvaukset – mä ymmärrän vallan hyvin, että voi löytyä erilaisia markkinoita, jossa nämä ei ihan toimi ja siellä voi olla pikkusen erilainen hieno säätö paikallaan ja voi löytääkin parempia diilejä, kunhan vaan osaa suodatella ja hyödyntää niitä eri kokeneiden maasuntosijoittajien aktiivisesti markkinoilla toimivien vuokranantajien ajatuksia ja näkemyksiä ja oppeja. Mä olen hyvin vähän nähnyt kirjoituksia, oletuksia, ajatuksia siitä, mitä tapahtuu, mutta mun käsitys on, että vielä tämä nykyinen hallitus ja tämän nykyisen hallituksen aikana niin eduskunta säätää nämä uudet pelisäännöt, jossa näiden uudiskohteiden RS-lainat, taloyhtiölainat, niin niitä saa pääsääntöisesti olla enää 60 prosenttia ja lyhennysvapaa pakko poistuu pakosta eli verosuunnittelu hyödystä joutuu pakolla nauttimaan nopeammin, koska ne myhennykset alkaa paljon aikaisemmin kuin joskus 4-5 vuotta sitten tarjotussa kohteessa. Eli summa summarum, mun semmoinen jonkinmoinen oletus ja positiivinen innostus omaan tekemiseen on, että Tällainen perinteisempi osta ja pidä asuntosijoittaminen tulee tällä vuosikymmenellä helpommaksi ja vähemmän tulee tällaista transaktiovoluumia. Mä luulen, että osta vuokraa remontoi jälle raata toista strategia alkaa toimimaan taas hetken paussin jälkeen todella hyvin mutta voi käydä sillä tavalla, että se painopiste voi muuttua enemmän siihen, että näiden erilaisten stressaantuneiden, motivoituneiden myyjien kautta voi ostaa suuremmilla alennuksilla tai useammin tai useampi meistä voi ostaa kohteita. Ja sitten siinä jälleen rahoitusvaiheessa niin suhteessa kotiutetaan enemmän näitä itse tehtyjä arvonnousuja neuvotteluilla tehtyjä alennuksia ja ehkä vähemmän päästään kotiuttamaan sellaisia helpompia, mukavampia, automaattisesti tulevia markkinahintojen nousuprosentteja. Mä oon synkkä välillä tämän lyhyen aikajänteen tilanteen, tilanteen osalta ihan vaan jo pelkästään sen takia, että nämä vuokratuottoprosentit tällä hetkellä hintapyyntien ja kustannuksen pohjalta ja nykyisellä korkotasolla laskettuna, niin se on monessa kohteessa akuutisti juuri nyt ongelma. Sen takia tietynlainen varovaisuus ja synkkyys ja tällaisten hämärien kristallipallo tyyppisten termien käyttäminen. Samanaikaisesti mä olen innostunut ja positiivisempi, että meille pitkäjänteisille mosta- ja pidäasuntosijoittajille voisi olla edessä Vuodet ja ehkä jopa vuosikymmen, että meidän tekeminen helpottuu. Pitkä tiistai-audio, oot kyllä aika sankari, jos iaksoit tänne loppuun asti kuunnella. Jos tykkäsit mielellään niitä tähtiä sinne Spotifyhin tai Apple Podcastin arvostelukehikkoon, ja sitten niitä erilaisia tykkäyksiä ja jakoja eteenpäin, tästä voi olla muillakin hyötyä, jos sun mielestä oli hyödyllistä ajattelua ensi tiistaina taas jatketaan moro